Ja tervetuloa kolmanteen, tai no mahdollisesti kolmanteen kokonaiseen osaan tätä matkaa ajassa Capcomin kulta-aikoihin. Ja tällä kertaa tehdään vähän eri tavalla, koska nyt ei oteta mitään taukoja tähän matkaan. Ei ole mitään fade-outteja. Näette ihan tätä in-game in-actionia. Ja nyt käydään siis vuosi 86 tässä läpi ja siihen kuuluu neljäsen peliä, kuten Trojan Speed Rumbler, Legendary Bubble Wings ja Hyper Dune Side Arms. Jumalauta, että on komea botti kyllä. On. Mutta mennään sinne tähän Kortonkin valmistajan tuotokseen ensimmäiseksi ja kannesta sanottakoon, on aikamoinen mies ja aikamoinen miekka. Huomioon, että voisimme näyttää vielä nämäkin täältä. On ihan hyvä katsoakin, että mistä on kyse. Taas tämmönen kahden pelaajan alternatiivinen. Näyttää kyllä hienolta. Joo, sivulta scrollaava action-peli, jossa annetaan miekan laulaa. Ja joo, taas tällä kertaa miekalla annetaan sitten viulisille kyytiä. Katsotaan, minkälaisesta tapauksesta on kyse taas. Jaha, kilpi on. Painetaan starttia. Katsomaan nyt tuota animaatiota. Vuosi juttuja tuossa, että... Joo, näihin on kaikki päivitetty toi 2013 tonne perään. Joo, mutta siinä taustalla, kun oli ne pillenpiirteet ja me ollaan miekalla ja kilvellä menossa. Niin ihan logiikkaa, ei tässä mitään ole vikaa. Ehkä täällä on joku niin sanottu... Armageddon käynyt. Mutta sinä voit panna startin, niin päästään molemmat taas vuorotella pelaamaan. Let's try first mission on juuri oikeassa sanamuoto. Komeet on soundit pelin tässä kyllä, että... Ah! My boss! Joo. Mitä? Se löi saa moukarilla sinne itseensä. Joo. Katsotaan. Joo. Komeet on animaatiot kyllä tässä. Ei oo mit... Ah, oh, hyppy on ylöspäin. Okei, luonnollista. Jump. No, mennään siihen hypätä. Oho, juma. Vavita. Cafe Papa Club. Oho! Pamppu niskaan ja henki pois niinku tapana. Jaha, sen sijaan, että sulla olisi se kilpi, niin ne päätti todellakin lyödä sua sinne haaraväleihin sillä Morningstarilla. Kauheen kiva peli. Joo, se oli ihan hyvä ratkaisu, että haista sinä... My boss! Yes, sekin. Mä vaan itkeen jo, että my boss! Tuossa toi playeri, onks toi playeri ja altimittari? Päivänsä tuli ottanut osumaan jo niin paljon. Mä ehtin nyt katsoa sitä ihan tässä. Pelin tulmassa. Ei! Ahaa! Väistin! Ei! You call love me! En ollut näkemään. John Store! Wiki Bright... Ei! No! Hei, mä tein lyönnin, niin sulla jäi animaatio kesken. Aika komea kyllä näin niinku... Evoluutiota on selvästi tapahtunut ja... Nice fight! Herra Jeesus, päästäänkö me seuraavaan tasoon? Tää on varmaan ensimmäisiä kertoja, kun tämä... temppuilun aikana, eikä se varmaan mikään ole seuraava taso. Kuhan vaan sanoo, että hei, nyt ihan hyvin sulla menee, vaikka ei se siltä näytäkään. Laita kolikkoja lisää masinaan, niin kuin olisi jo mukula. Jaha, puukko niska ei tunnu missään. Dynamiitti jalkoihin ihan sama, mutta kun moukari tulee muniin, niin sit tippuu kyllä setä kuin setä. Eikä mennytkö tuossa ensin... Se lähti karkuu! Totes mä, joo, ei tässä mitään nähtävistä. Ai! Tämä oli kyllä törkeä veto. Ihan niinku itse olisi tappelupeliä pelaamassa. Tää! Se oli hieno ääni. Brr, brr. Minä lähden nyt.
Ai saa! Et sinä lähde mihinkään muuta kuin Manalan majoille. Minulla oli hieno suunnitelma, mutta jees. Of mice and men. Nyt! Kyllä se siitä tippuu vielä joku päivä. No, Barry! Ei! Jaha. Miten ne kaikki... Oi. Mikä sä olet? Uah! Mulla on mahdollisuus tasoittaa. Mulla on tässä... Melkein... Ei! Mit jatkuu? Oi! No jes! Pisteet. Pisteet kertoo pelaajasta. Jaha, ei saatu pistää kyllä mitään. Ei, ai, että 20 000 olisi pitänyt saada. Joo, ei tule tapahtumaan. Jaha, mut tota, ja minun kaverini mukavasti tulla pelaamaan. No? No, mä oon paha pääs. Mut semmonen oli tämä Drojan aika näppärä ja nätin oloinen peli, mutta vaikea kuin synti. No ei välttämättä niin vaikea, mutta itse kun on vaan sen verran surkea, niin... Mutta tästä sitten seuraa vaan, joka oli tämä Speed Rumble Rumbler, jos näin joku suomalaiset tai taas mörisee epämääräisiä. Vertikaalinen ajopeli. Driving Action Shooter. User AMT. Mitä? Pankkiautomaattia käytetään kartsiisiin. What? Se on ATM. No aika lähellä. Sen sama kirjaimet ja kaikki caps lockilla. Ei nyt ihan pädetä. Mutta terroristit saa kyytiä ja pelastetaan vähän perhettäkin siinä sivussa. Kai se katsellaan, minkälaista actioni on luvassa. Pau, wau, wau, wau. No ne, oi, et, oho, jumman pliuta, minkä kokoinen kaara. Vai perhe pelastetaan? Juu. Lapsi, kolme perhet. Ei se nyt muilla ole mitään väri. Sä oot vähän myöhässä. Oho, tekstiä! Hyvää jumala! Tekstiä, taustastori! Säpper on kaapannut. Noniin. Oi. Näyttää nätiltä, mutta toi aikaraja. Mitä? Wow! Olen myyty! Yli! Näyttää ihan gotyltä jo heti ensimmäiseksi. Yli! Oh, sä pelastit se. Okei, niin selvä. Ei ihan se mitä mä ajattelin, mutta... No ehkä tää on niin masentava maa, että... Siihen mentiin kyllä yli. Saisiko edes itse skipaattua tätä? Ei vahingossakaan. Pakko katsoa, kun pari miljoonaa tyyppiä tulee ja kaappaa jotkut perheet ja... Ne ampui sen kirjeen sinne sisälle, okei. Se on niinku... Eikö se nyt enää sitä nähtävää e-mailia? No niin, pois se tekstin ruudusta. Juu! Nuolilla! Se oli nuoli, missä oli kiinni. Se ampui sen nuolella sinne. Luultavasti. Mä en ymmärrä, miksi lap time? Okei, ajetaan kierrosta kaupungissa ja pelastetaan ihmisiä. Mä en ymmärrä, miksi se lap time tohon äsken tuli niinku ruudulle. Keskelle. Joo, sitä on sitten karkuun niin helvetistä, kun muka auta. Sitten mä saan joku missilen tossa, okei. Okei, vähän korjausta. Mene nyt pois! Mene! No justiinsa, Juva! Ei siis täydykään tappaa. En mä vaan tiedä. Elttiä! Jaha, ja auto... Hypätään ulos ennen kuin räjähtää. Peace Willis! No ei nyt ihan ole kyllä. Tulta tuleeko... Mistäkin... Myrskystä konsanaa ja... Joo, semmoista... Siis oikein näppärä oloinen peli. Siis... Jos nykypäivän peleistä pitäisi niinku graafisesti olla samaa linja, niin Retro City Rampage on hyvin samantyylistä. Mutta todellakin siis biisi... Voi nyt, mene sinne auto ja paina...
Hei! Teit selvästi ihan sama virhe kuin minä. Minä painoin vahingossa itseni ulos autosta. Edelleenkin Peace Willis. Ei ole! Ei todellakaan ole! Kylä, missä ammutaan se, siitä, että ajat sen ohi. Lukiks se... Usko se Hell sen helpin sijaan? En tiedä enää. Nyt taas hyppäsi ulos. Yritän keksi jotain nappulaa, mistä käyttää sitä, jos se mukaan antaa meille ohjuksen. Ehkä mä lopettelen näppäinen kokeilun, kun seuraa tämmösiä huonoja kokemuksia. Oikeesti? Niin! Mun innostus laantuu kummasti tässä nyt. Jos minä nyt sit menisin ohitte näistä. Sä pääset niin pitkälle, just kun... Ne käyttäytyy kyllä varsin ilkeästi. Täältä sai helttiä, joo? Siinä on korjausta. Ei helttiä. Se on kaksi eri asiaa juuri. Hetkinen. Joka on vähän semmoista, että okei. Kuka? Täällä ei ollut mitään. Speed! Nopeutta! Joka ei kyllä vaikuttanut nopeuteen millään tavalla. Kaksi karhunkuvasta seinämää kääntyy. Voikohan niitten väliin jää? Ei kannata testata joo. Sattuu varmaan vähän liiaksi. Onko se ohjus vai mikähän ihme? Kai se jotain... Jaa, junan päälle ei ajeta, okei. Joo, ihan päälle. Luonnollista. Juna on ihan eri kategoriassa. Blim! Mennäs minä sitten tänne vasemman puolen reitille. Kanuunaa! Joo, kanuuna. Sit kun ollaan ilman autoa, niin ei voi niistä vihollisautojakaan mukaan ottaa. Tää ei mitään järkeä niinku kävellen tässä lähteä suorittamaan. Et sen jälkeen kun sun auto on tuhoutunut, ai, niin jotenkin takarinkaan osuis. Tuntuu oudolta antaa edes mahdollisuus siihen, että kyllä sä nyt on vielä kuollut, mutta et sä kyllä tässä mitään mihinkä pääsekään näin. Sit voi olla tietenkin, että en vaan niinku... Osun toimata sitä oikein. Nakki napsahti niin, että soi. Ei näin. Ei näin kyllä. Ei päästä edes tämän rauhanomaisen kylän läpi, jossa kukaan ei siis ammu toisiaan. Jaha, autosta ei lähtenyt puolet helteistä pois. Ihan oli kiva semmonen oven avaus. Nyt menkää kotiin. Speed! Ja tänne. No! Juu, sanova! Jos nyt... Kyllä tuo nyt pelottaa minua tuo... Mä en nyt uskalla väittää, että se ei kuole, mutta on kyllä... Epätoivosta. On. Ei se ota siitä damakea, mutta... Mitäs tämä nyt sitten tarvitaan? Ja tämä pop. Pakki olis kova sana. Joo. Tenkele, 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 tenkele. Ensi kokemus aivan mukava, mutta se meni aika ilkeäksi. Joo, kyllä ne juurikin näin voisi sitä kuvailla. Kauhean kiva niin kauan kuin sitä kesti. Oi jee, veli. Nyt kyllä oikeasti päästä meille ohi. Haluan varastaa sen toisen auton. Anna... Ei! Se ei anna mun varastaa toista autoa! Siis mä ymmärtäisin, että se anna sun varastaa, mutta se, että sä kuolet siellä, kun sä yrität. Voi... Ilkeätä! Aivan
pöyristyttävää ilkeyttä. No niin, kirjoitin nähtävästi olevinan koko nimenkin sinne ja tiputin näin ollen teikäläisen viimeiseltä sijalta. Uhuu. Olen häpeä. Kyllä, todella. Disappoint. Seuraava meno. Kyllä. Mitä sieltä löytyy? Ei. Wonderful tämä siipi, mikä liee. The boobimasta. Yes, Legendary Wings. Mä tohtisin väittää, että kyseessä on jonkin sortin smutteri. Olen kokeillut tätä ihan vain tietystä syystä. Jaa, tämäkin on tämmönen molempia, josta me varmaan tullaan näkemään vaan sitä toista. Michelle Hart ja Kevin Walker. Okei. Okay. God of War on valinnut. And destroy the supercomputer dog. Who donned the wings of love and courage? Okay. Täh. To destroy the supercomputer. Yes, okay. Ihan logista. Joo. Yeah. Joo, normipäivä. Joka päivästä toiminta. Tässä ei muuta pitkälle päästä. Vai tää on semmonen peli taas? On. Ja missä on se nainen nyt tästä? Kaksi tämmöstä pirun ikarosta tää lentelee vai? Ketään kiinnosta? Haluan sen naisen, mikä oli siinä kansikuvassa, ja heti ollaan niinku joo, ei, se olisi liian kivaa. Jätä ammu mitään! Puu kerran viikossa! Ei, kun se on granaatti, mitä mä heitän. Hups! Hupsista! Joo, ja Ikarus lähti taas niinku... Danger! Ajaa nytte! Kato! Vertikaalinen! Vertikaalinen, horisontaalinen. Ja tää on muuten hitaampaa kuin sitten itse elämä. What is this creature? I'm fucked. Miksi sä käyttää granaattia seinään? Aikaa luotin itse. I was erased from this mortal coil. Mä en nyt tiedä, voiko tätä sanoa paremmaksi vai huonommaksi. Tämähän on ihan kuin kontraa pelas. Joo, todella yhtä dynaaminen ja... Jaha, meikä kuoli. Oliko vaan mennä yhteiset rahat? Se nyt tästä kaikesta puuttuskin vielä. Konttarit on kyllä säädetty pois, joten niin... Joo. Ei nämä liian pitkäksi nämä meidän pelissä. Ei todellakaan. Mutta... Oi! Hei! Mitä? Hei! Pirun Ikarus, joka äsken lensi taivaalla, niin ei kykene hyppäämään edes ruohonkorven yli ja menemään... Mä olen jumissa. Joo, yle tasoillekaan. Komea energiamittari tuolla vasemmassa alakulmassa, kyllä jos tuo energia olevinaan... Okei, piikit näyttää jo hyvin semmoselta, että näihin on kiva mennä. Mitä? Oppi käyttämään siipiä. Joo, luonnon. se lentokyky loppui lyhyen. Mother Brain sai selvästikin, elikkä äiti aivo sai kyytiä. Take wings again and destroy the enemies, jos sinä niin luki. Mutta joo, on kyllä aikamoinen peli. Tuli niin aika arvottomasti turpaan. Aika perinteinen smappi, paitsi että vähän niinku pykälän verran kettumaisempi. Ja sit kun kuolee, niin sit todellakin kuolee silleen, että se tuntuu sydämessä ja luissa. Musiikki on taas kyllä. Oikein tämmöstä. G.A.S. in the game. Jaa, me itse ei päässyt listalle, koska oli sen verran heiveryinen, mutta semmonen peli. Siis ihan kiva. Vähän ehkä taas pykälän liian hankala näin niinku lähteä testaamaan, jotenka kolikkopelihallissa on varmaan aikamoinen. Tai sanottakoon, että kabinetti ei ole välttämättä kestänyt kauhean kauaa näin niin kuin kuntoisesti, koska
mukulat ovat olleet varmaan aika vihaisia näistä rahojensa menetyksestä, kun tätä on päässyt pelaamaan. Mutta seuraavaa. Jos jostain syystä niin haluatte, että me pelaisimme joku näistä läpi, lähettäkää kommenttia. Voimme katsoa, jos se on mahdollista säätää niin, että saisimme luvattomat konttarit. Se on totta kai aina ihan mahdollista, mutta kuten sanottua, näissä on se, tai tässähän on siis yhteensä mikä 15 peliä, niin ei näitä nyt hullukaan jaksa kaikkia vetää läpi. Jotenka näemme parhaaksi me vaan testailla näitä. Ja nyt on sitten tämän videon viimeinen video, jos oikein muistan. Eli kyllä. Hyper Dyne Side Arms. Ja se näyttää so awesome. Kyllä, botteja. Multidirectional shooter. Mennään alfa- ja beta-suiteilla. Jahas. Luutnantti Henri ja Sörtsantti Santeri lähtee Dunte alfaan beta. Mitä? Alfa and beta. Joo, lähdetään ampumaan boteilla tavaroita Tuusan nuuskaksi taas kerran. Ja olen mukana. Miksi mä saan nimetä mun hahmoni nyt? Mitä? Häh? Vai kuoleks mä nyt jo silleen, että älä viitti. Ai mä en ollut mukana. Hetkinen. No niin, päällä. Joo, okei. Okay. Mitä mä käyn ympäri? Aa, tästä ammutaan tuonne, tästä ammutaan tuonne. Äksestä ammutaan taaksepäin. Joo, luonnollisesti. Joo, näköjään tässä, kun sinä panot startti, eli sinä olet yksin pelaamisen, ja minä enpä suoraan mukaan. Oli ei semmoinen toiminut yhtään kyllä niin kuin odotti. Hätähousu. Sä sait ton paljon komeamman botin. Meitsi on tämmönen, mikäli mitä tuolta nyt sanois, laatikko, ja teikäläisellä on tonne Gundam alla. Ja öötä. Vedestä tuli luotia, tai tekemminkin minä törmäsin siihen, että vedestä tulee otukseen. Joo, ja suli... nyt power-up on mun, hahaha. Sulin silmäni ja henki lähti. Tässä on koko ajan semmonen fiilis, että makrossia pelaisi ja vois muuttaa itsensä. Nyt mennään kyllä nopeasti. Vauhti kiittyy ja panokset kovenee. Niin, että semmonen fiilis, kun makrossia voisi pelata ja yhtäkkiä ei muuttua lentokoneeksi, kyllä. Jumali. Upgradeit on kyllä oikein näpäkät. Oikein siis niinku... On ihan hauskakin pelata näin niinku... Tätä peliä. Ei tunnu semmoista ärsytystä ainakaan vielä, että... Antaa jonkin sortin mahdollisuuden edes... No! Jonkin sortin saavutuksen tunteeseen, että... Ai että, ymmärrän nyt, sanoi kato, pelaaja. Kato, päästiin vastukseen. Kato, oikeesti. Se musiikki olisi saanut soida ensi viikkoon vielä. Aivan järkyttävän kova biitti. Lähden etsimään sitä kyllä ehdottomasti pelin jälkeen. Mitä minä? Mikäs sä? Aa, meillä kato ase. Neljä vaihtaa asetta. Luonnollisesti. Tai no minulla on aset, sinulla ei ollut asetta. Joo. Nyt lähtee. Tuomiopäivän kanuuna vastaan nallipyssy. Ei, lensi lattia. Ai nyt voi tehdä näinkin. Ja yhtäkkiä mullakin on tuomiopäivän kanuuna. Ja sit mä otan osumaan taas kerran. Ei, että. Ase katos. Harmillista. Jää pelaaminen nyt niin vaikeaksi, kun... Miten sinä hinkkat sinä itseasiassa? Joo, silmää, koska siis en tiedä, alkoi kuivumaan ihan totaalisesti. Tiedä sitten, joutuuko tästä pelistä vai ylipäätänsä vaan tästä arkaden helmeydestä niin, että silmät sulaa suorastaan. Mitä? Sieltä löytyy semmonen alfa-beta-otus. Mä en tiedä olla yhdessä, voiko se tehdä mitä? Mä voin ohjata. No, ja nyt se oli lyhyt tilo. Oli, kivi tippu niska ja se loppu siihen se. Minä olen kuolema. Kyllä. Mit? Ei! Olen myös peli... Tämä pitää joku hetki tässä kyllä testailla ihan uudestaan. Kyllä, siis peli oli oikein näpäkän tuntunen. Ja siis kuten tuossa sanoinkin, niin
antoi semmoisen niinku saavutuksen tunteen, että jotain sai edes aikaan, mutta 86 vuosi oli siinä. Palaamme tulevaisuudessa seuraavaan vuoteen ja seuraavien pelien merkeissä. Siihen asti se on hei hei. Kuitti. Joo, kuitti.